Salonen pääsee vielä hyökkäysalueelle. Siitä lähtee laukaus, menee takaa yläsestä yli. Salmela pistää maalille, irtokiekkoon tulee Teemu Rautiainen! Ja Ilves johtaa kamppailua 1-0! 51 sekuntia on avauserää pelattu. HPK kasvatti, Rautiainen iskee tämän kauden toisen maalinsa. Erinomainen alku vierasjoukkueelle kamppailuun. Ja se on klassinen. Toimita kiekkoa maalille. Ikonen on vielä ykköskentästä jäällä, kun Ilves vaihtaa. Salmela pistää maalille ja aivan yksin tulee siihen luukulle Rautiainen. Pellit on auki Hämeenlinnassa ja vielä Riska kaatuu keskialueella. Vainion pää. Savilahti tarjoaa keskustaan, loistaa paikan ja Teemu Lepaus! Ranne laulaa tuhoisaa kieltään! Ilves siirtyy 2-0 johtoon! Maalintekijänä Teemu Lepaus ja hyvä kausi, hyvä lento saa jatkua! Erinomaisesti on kyllä! Tämä 25-vuotias Ilves kasvatti aloittanut kautensa. Tämä on nimittäin Lepauksen kauden kolmas maali ja 7. tehopiste. Ja edelleen kerholla on vaikeuksia. Kaikki lähtee tästä, kun Riska kaatuu keskialueella. Samuli Vainionpää tulee hyökkäysalueelle. Savilahti pyytää hyvin kiekon. Ja katsokaa, miten vapaana on Lepaus. Ja ranne on kyllä hanskan puolelle sellainen, että ei ole Emil Larmilla mitään saumaa, eikä tule myöskään Larmille. Parikka päätyy, iskee kiekon laidalle. Nenonen pääsee vielä kuittaamaan Nikkilä Turuselle. Turunen Nikkilä. Nikkilä laukaus ja maskia on roimasti. Kavennusmaali tulee ylivoimalla ja maalin tekijänä Petteri Nikkilä. HPK tulee tähän peliin mukaan avauserässä. Tasan 13 minuuttia pelattu. Ja se on puolustaja Nikkilän tämän kauden ensimmäinen maali. HPK on 6. ylivoimamaali tällä kaudella. 20 sekuntia jää rangaistusta kärsimättä. Siinä Petteri Nikkilä käyttää Teemu Turusella. Turunen viivaa takaisin. Nikkilä ottaa pari potkua eteenpäin. Sitten pääsee Riska kääntämään. Riska. Elenius torjuu kulmaan. Kiekon hakee Markus Nenonen. Nenosella ottelussa yksi syöttö. Piste ja rytty! Rytty on komea! HPK tasoittaa 2-2. Maalintekijänä Markus Nenonen. Se on todella yllättävä rysty, minkä Nenonen laukoo. Kauden kolmas maali. Tänään 1+1. Ja HPK:lle puolestaan alivoiman jälkeen vahva alku toiseen erään. Tilanne on tässä. Nenonen hakee itse kiekon. Sitten Ilves-puolustus ihmettelee. Ja Nenosen oma ratkaisu on todella hyvä. Viime kaudella Nenoselle uran ensimmäinen yli 30 tehopisteen runkosarja. Edusti Vaasan Sporttia ja loppukauden Tapparaa. Ja tästä tulee siis kauden kolmas osuma. Nikkilä syvään. Innala ja pitkä myllytys HPK:lla on käynnissä. Tuoretta jalkaa tulee nyt vaihdosta. Koko ajan laatikkoon. Nenonen viimeisimpänä. Siitä laukaus! Ja Nenosen siitti on kohdallaan! Etukulmaan! Jälleen räpsähtää Markus Nenosen laukaus. Tällä kertaa kämmenen puolelta. Ja Nenonen on tällä hetkellä HPK on ykköspyssy. Mukana kaikissa illan osumissa. Illan toinen maali. Ja HPK ensimmäistä kertaa tänään johtoasemassa. Rautiainen heittää Halmolle. Tämä viivaa Parikalle. Parikka hakee sinne maalin eteen. Larmi pudottaa hanskasta eteen. Ja siinä Juhani Tammisen kauden avausmaali. Puhelimeen mennään. Saman tien näyttää päätuomari, että puhelimeen mennään. Juhani Tamminen iskee kiekon maaliin. Ja tätä tarkistetaan videolta. Onko numerot tasan 3-3? Ilves maalia tarkistetaan seuraavaksi. 1.41, toista erää pelaamatta ja Petri Lindqvist menee
ottamaan koodia tilannehuoneeseen. Onko tässä Juhani Tammisen kauden avausmaali? Tässä parikka kiskaisee kiekon maalin eteen. Tamminen on siinä hereillä. Ja pistää sen rystyltä maaliin. Tämä on videotarkistuksessa. Ja tuo onkin hyvä kuvakulma tilanteesta. Kyllä se kiekko maalissa on. Hetken katson, että tuliko tolpasta ulos, mutta kyllä se maalissa on. Tarkistuksessa ei pitäisi olla mitään epäselvää, eikä siinä myöskään ole. Petri Lindqvist tulee ja näyttää, että keskelle mennään. Ilves tasoittaa kamppailun 3-3. Kun 18-19 on erää pelattu ja se on Juhani Tammisen tämän kauden ensimmäinen maali. 29-vuotias HPK kasvatti osuu. Viime kaudella 9 maalia runkosarjassa. Ja nyt tulee sitten siitä itselleen tilaa. Jättää sitten ruotsalaiselle. Ruotsalainen pistää laukaukseen! Ja pistää kiekon maaliin! Arttu Ruotsalainen ja maskia on riittävästi! Oskari Laaksonen tanssii siihen esityötä. Ja Arttu Ruotsalainen kauden 5. maali. Ja Ilves puolestaan johtaa kamppailua 3. erässä. Oli vahva maski maalin edustalta, kun tuo laukaus sinne sujahtaa. 7.41 erää takana. Ja tilanteet muuttuvat. Toisessa erässä takaaja ja HPK siirtyi johtoon. Ilves tuli nyt rinnalle. Ja tässä ruotsalainen vie laukauksellaan jälleen vierasjoukkueen johtoon. Se on komeasti jo kauden 5. maali. Viime kaudella 9 osumaa täyteen 60 ottelun runkosarjaan, joten hyvässä tahdissa on ykkössentterin tontilla pelaava Arttu Ruotsalainen. Ja irtokiekko edelleen pelissä. Leino. Nikkilä. Tuulola laukoo kiekkoon maalissa ja se taitaa olla Philippe Cornet, joka tasoittaa ja Helenius hyökkää sinne välittömästi tuomariston suuntaan. Mennään puhelimeen. 1.06 on kellossa aikaa. HPK iskee kyllä kiekon maaliin, mutta jälleen ollaan yhteydessä tilannehuoneeseen. Kerhon maalilaulu luonnollisesti soi. Tästä se lähtee. Petteri Nikkilä. Siinä on hyvä Tuulolan laukaus. Irtokiekkoon Cornet. Maalikehikko nousee. Tuo nousu ei kyllä vielä missään nimessä ainakaan hylkyyn riitä. Sitäkin sääntöä hieman. Tarkennettiin, eli maali voidaan hyväksyä, jos maalitolppa pysyy siinä niin sanotusti siinä jatkeessa, mikä tuonne jäähän menee. Mutta nyt videotarkistusta suoritetaan. Tässä vielä. Kiekko, joka on, jaa! Eipä olekaan muuten, ei ole maali paikoillaan, kyllä se tulee siitä kannakkeestaan. Kannakkeestaan kokonaan ulos, joten vedetään tämä tulkinta takaisin. Maali ei ole paikallaan, kun maali syntyy. Ja sitä asiaa myöskin Helenius välittömästi siinä on informoimassa. Tässä näette, kuinka maali siirtyy ja nyt Philippe Cornet lyö kiekon sisään, joten en usko, että tätä maalia hyväksytään. Petri Lindqvist on jälleen puhelimessa. Ja nyt se tuomio sieltä jo tulee. 1.06 aikaa. Maalitarkistus. Ja näyttö on ei maalia!
Näin se on. Maali ei ollut paikallaan. Ja nyt tietenkin HPK-leiristä välittömästi näytetään, että miksei tule rankkaria tahallisesta maalisiirrosta. Mutta kyllähän se oli torjuntatilanne, missä tulee. Ja nyt sitten Paajanen myöskin korjaan. Pennanen sieltä pyytää pientä audienssia ja vihellyskonsertti on täällä valmis.